nyt on koopra tässä väylällä. Kyllä tarvii ettyä. Mitäs kenttä? T-boxit. Ihan mintis. Aika nätti. Aika nätti. Minä olen loppu. Tervetuloa uuden videon pariin. Hei, tänään golfvideo luvassa, mutta ei samanlaista, älkää pelätkö, kuin edellinen video. Tänään me lähdetään Banjan golfklubille katsoa, millaiset puitteet siellä on. Vuohinnissa on siis kaksi huikeeta golfresorttia, Black Mountain ja Banjan. Ja nyt me mennään katsoa tänään Banjani ja sitten perjantaina, eli ylihuomenna Black Mountain. Molemmat tulee tähän videolle. En kuvaa golfrundia, niin älkää pelätkö, vaan katsotaan kumpi on hienompi klubi, kummassa on paremmat puitteet ja kummassa on parempi kentän kunto. Ja se jää teidän arvosteltavaksi. Ootteko te niinku raati sitten? Se jää teidän arvosteltavaksi, että kumpi on parempi. Mä kerron oman mielipiteeni ja te saatte sitten kommentoida omanne mielipiteet. Taksia odotetaan hotlalla ja lähdetään kohti Banjan Golf Resorttia. Tuo porro, tämän päivän väri on itse asiassa sininen. Passikin on sininen tänään. Sininen päivä. Maalaiset. Kyllä on hienot tuolla. Pikkuautot. Vittu, mikä vaihdekepin nuppi silloin. Silloin on tuolla samuraimiakka tuossa vaihdekepin nuppi. Kattokaa, sä oot kauhukahvoa vittu. Oikein vimosen päälle. Nyt on niinku tuninkien tuninki. Tähän jätettiin auto. Ja sitten tosta maailman. Mä katson pukuhuoneet. Tästä otetaan. Tää on aina hauskaa, kattakaa. Mun nimi on tänään. Mä pelaan 97 täällä. Tää muistakaa aina sitten taikkusassa. 97 tilaakaan. No, vaan. Ottaa tosta pyyhkeen ja hikisille vaatteille pussissa. Ja mikä pitää sanoa heti, niin ensimmäistä kertaa tässä maassa niin iso kaappi. Tultiin pukkarista ulos, niin kattokaa näitä puitteita. Kyllähän tässä nyt golfaa. Tokaa väylää vedetään. Kenttä on ihan mintissä. Kärit on taitosi. Näytti just mihin pitää putata ja puttasi. No have. No have. Mainu. Ja greenit on ihan vimosen päälle. Kädille vauhtia, täällä on älytön koopra tässä väylällä. Joo, siellä vetelee. Siinä vetää. Vittu minkä kokonen. Nyt on yksi mahtavimmista väylistä. Aika nätti. Tässä näette koko kokonaisuudessaan hieno Banjan kenttä. Puitteet tosi jees. Painaa vaan toi eilinen golfrundi. Vaikka autolla täällä menee, niin täällä on jotenkin ihan loppu. Mutta klubitalo on tosi kiva. Kenttä on tosi hyvä stikissä. Ja kyllä täällä viihtyy. Autot on vimosen päälle. Ja tää on meidän uudet tämmöset laput onhan ne Suomessakin jossain. Banja. Hyvät puitteet. Oh. Kyllä nyt saa olla, sanotaan, että aika kova toi meidän haaste. The next day. Ja sitten heti perään perjantai-aamu ja lähdetään katsoa se Black Mountain. Ja te päätätte tosiaan, kumpi on sitten parempi. Let's fucking go, sano kanadalainen. Saavuttiin Black Mountainille ja nyt näyttää aika hyvältä kanssa. Kisa on reilua. Mulla on rosoppi ja vältä näyttää, katsotaan. Black Mountainin pukukaapissa. Pyyhe valmiina. Pussi valmiina. Pisteet tänne. Nyt tullaan tähän klubimiljööseen, niin ei tää hirveästi porukkaa oo, mutta on tyylikästä. Ja niin kuin hyvin tapoihin kyllä tiedätte siellä, niin Toast Kogeni oli tosi hyvä ja arvotkaa muistiko kuvata taas, kun oli niin kova nälkä.
oli hyvä. Mut toast kokin oli niin hyvä, että mä voin kyllä rundin jälkeen ottaa vielä yhden. Ihan vaan sen takia, että te näette. En mä niin, kuin niin välitä sitä. Kukahan mulle Suomessa, että sä pelaat vaan golfia taivaan sen takia, kun nää kädit on niin nuoria ja kauniita, niin... Pick up. Say hello YouTube. Hello. Ei oo päivääkään alle 80 tää kädi. Ja Sami kun menee kävelle, niin voi luoja armahtakoon selviiks tää mummelin hengissä tästä rundilta. Selvi. Kova kuntoinen, toivottavasti. Nyt täytyy sanoa maisemista kyllä, että on hieno. Tää on, itse asiassa eikö tää päässyt joskus, kommentoikaa Salle, onko tää päässyt joskus maailman kentissä niin kuin top 100 seti? Mites kentät? T-boxit ihan mintis. Sitten Black Mountainin greenit. Tässä saatte olla raatina. Ihan jees, vai mitä sanotte? Täällä on pelattu just kisat. Todella nopeat greenit. Bunkerit ihan mintis. Tonne pitäs saada. You make video. Niin, siis. Ja pyykö Akille terkkuja, se halus nähdä tää mun pelaamista. Tänne bunkerista nousu, niin ihan meikan vahvuuksia. Ihan kärkipäästä. Muistakaa hartiat siihen suuntaan, miten hiakka menee. Niin on opettanut. Paino vähän takajalalle ja sit vedetään tosta ylös. Ihan kunnon voimalla vaan. Kun osuis vielä palloa, niin... Mankö? Panka! Se meni toiseen punkkeriin. Vissa. Kymppi tuli siitä ihan yli. Kattokaa Lappeenrannahan. Eläkeläisetkin on lähtenyt pelailemaan Black Mountainille. Not yet. Not yet. Aki, mitä stikkasit? Pyykö Aki pyysi lisää pelejä, mutta en mä jaksa tätä pelaamista kuvaa. Kentän kuntoon ja hyvää fiilistä. Tällä hetkellä niin aika tiukkaa on, mitä te sanotte. Kattokaa sitä ruotsalaista taukokiskaa. On vähän eri atmosfääriä kuin mulla on. Proiskuu ja kolmioleivät. Ja... Sitten ruotsalaiset vanhaa viinikansaa, niin laatikoittaa viiniä ja olutta. Ja eiköhän tää koko resortin niinku supermarket. Tässä on nyt teille se skogeni, mikä syötiin aamulla. Pannaan tosta vähän limoniisa. Noi, tosta mä kyllä ruotsalaiset tietää, mikä on Lärvisen herkkua. On vesiputoukset ja kaikki tää. Siinä on Black Mountain nyt. Aika nätti. Aika nätti. Peli ei oo, mutta sitä mä kuvaan teille. Enää. Otetaan nyt yleisön pyynnöstä niin yksi avauskin tähän näin. Onnistunut avaus, mut se ei oo multa. Meidän Sami saa näyttää tosta tämmösen tyylikkään avauksen. Sulla on nyt paineita, boy. Jälkiasento aika huono. Tällainen oli Black Mountain golfi ja nyt teidän mielipiteet ratkaisee tän videon. Kumpi oli parempi, Banyan vai Black Mountain tän videon perusteella? Oma mielipide, mille ei ole väliä, niin ehdottomasti Black Mountain. Ja rundin jälkeenhän maistuu kunnon pasta carbonara ja oikeaoppisesti siitä keltuaine siihen. Ja... Noin. Mennäisin mennä naisten pukkariin. Portti on pois, yhtä biisiä lainata. Minä olen loppu. Minä olen fyysisesti aivan loppu. Hei, jos tykkäsit videosta, niin muista tilaa kanava. Kommentoikaa, kumpi oli teidän mielestä parempi. Ja tykätkää tästä videosta. Nähdään ensi videossa. Moi moi!